Aloitamme retken tässä Niagara Escarpmentin yläpuolelta. Mennään alakaupungille. Tässä näytetään mennä länteenpäin suurin piirtein koko matkan ja sitten vähän pohjoiseen. Tässä aloitettiin. Ollaan nyt alamäkeen, aloitetaan. Vasemmalla puolella on sitten seinä ja seinän takana on kivi. Se ei ole kallio, se on vaan aika pehmusta kiveä. Tässä näkyy sitten sitä kiveä luonnollisesti. Sitä nähdään melkein koko matkan tässä vasemmalla puolella. Oikealla puolella on aikamoinen putous alaspäin. Suurin osa matkaa. Näet, että puut on tuolla aika korkealla ja oikealla puolella ne on latvat. Tämä matka tässä, kun kuljetaan, se on maailman biosfäärialuetta, vaikka tämä tie leikkaa tästä ihan keskeltä läpi. Siellä on kanssa vanha rautatie, mikä on nykyään käytetään polkupyörää ja kävelyä varten. Se kulkee tässä, tällä hetkellä se on yläpuolella muistaakseni. Se on vieressä ainakin. Tässä tienristeyksessä, jos menee vasempaan, pääsee taas tonne yläpuolella. Jos mennään suoraan niin kuin me mennään, niin me lasketaan alas taas. Tässä vasemmalla on betoniseinä, se on sairaalan pohjakerros. Tässä on se polku, kun kulkee oikealta puolelta vasemmalle puolella. Oikealla puolella on raput ja vasemmalla puolella se oli just se polku, kun nousee tuonne ihan yläkertaan. Siellä on puisto.
tuossa ylhäällä on kaupungin yksi pääkatu, se tulee sieltä ylhäältä alaspäin. Ja mentiin justiin entisen rautatie sillan alta. Siinä ei ole enää rautatie, siellä on se polku, missä polkupyöräilijät, juoksijat ja kävelijät kulkee. Tämä suuri tie, niin se kulkee kyllä kaksisuuntaisena, mutta tällä hetkellä se tulee sitten kaupungille. Se on vain yksisuuntainen tässä ja se toinen seuraava pääkatu on se etelään menossa. Me ollaan nyt pohjoiseen menossa. Ja tuossa on meidän Kanadan Tire. Tuossa oli se bensa-asema osa siitä, mutta se on yksi niitä alkuperäisiä, kun oli pistetty silloin, kun ne aloitti sitä ketjua. Tämä risteys on oikeastaan ihan lähellä alkuperäistä kaupungin perustusaluetta. Vasemmalla kulmalla on laillinen kannabismyyntikauppa. Niitä on aika lailla kaupungilla. Mutta tässä sattuu olla yksi semmoinen näkyvissä. Tässä kun käännytään vasempaan, siinä on oikealla puolella on yksi meidän suuria sairaaloita. Tämä sattuu olla lähin meille, mutta se ei ole yksiltään lähellä.
niitä on toisia, mitkä on aika lähellä kanssa. Sitten vähän matkaa eteenpäin tässä, niin on vasemmalla puolella Tim Horton. Ja tämä on asunto semmoisille, kun on perhettä potilaille. Ja sitten tämä seuraava tässä oikealla puolella, me nähdään sitä vähän enempi, on vankila. Mennään tänne ruokakaupan parkkeerausalueelle ja siinä kun käännytään ympäri, me nähdään lisää sitä vankilaa. Nyt tulee ole oikealla puolella hetken päästä, kun tämä valkoinen auto tästä keksii, mihinkä hän menee jättää auton, että pääsee kauppaan. Ei oikein ymmärrä, mihinkä hän haluaisi mennä. Sitten se keksii, mihinkä se lähtee. Ei oikein ollut itse selvillä, mitä hän vieläkään tekee. Mutta hetken päästä se tuli selväksi, kun siitä tuli yksi pienempi kuorma-auto pois. Tuossa oli se vankila. Se on nyt vasemmalla puolella ja jää meidän taakse. Tässä on taas se kartta. Me ollaan nyt tuolla ylhäällä vasemmalla puolella. Ja lähdetään ruokakaupan sisälle. Halusin näyttää teille niitä erilaisia. Ei niitä ole ihan joka kaupassa, mutta joissakin kaupoissa on. Ne on tuotu tuolta etelästä. Siinä kyllä lukee mistä maasta. Nämä on vähän erilaista. En tiedä miten monessa maassa on näitä erivärisiä. Sitten tässä on näitä muitakin. Mun piti katsoa sitä, kun mä en ollut tutustunut siihen nimeen. Meillä sanotaan sitä turmeric. En mä itse käytä sitä, se ottaa mun nenään hassusti. Aloe vera. Se on kappalettain nämä lehdet. Aika koukkaita. Jakka. Meillä kasvaa yhtä lajia niitä jakka. Ne kukkii aika nätisti. Menee 2-3 vuotta ennen kuin ne tulee kukkia. En tiedä onko se ihan sama kasvi, mutta sama niminen. Ne suuremmat numerot näissä kun näkee, niin se on hinta paunasta. Vaikka virallinen hinta on kiloittain. Jotkut vanhemmat saa, ja semmoiset kun on tullut semmoisesta alueesta, missä on käytetty imperiaalipainoa ja niin ne tykkää nähdä paunoissa. Toiset asiat on kylläkin kappalettain hinnoitettu. Näitä on meidän siellä ja täällä eri kaupoissa kyllä. Tässä ihan lähellä sitä, tässä on kylläkin jamaikilainen ruokakauppa lähistössä siis. Ja kaupungilla on vähän eteenpäin sieltä, lähempänä meidän kotia, niin siellä on vietnamilaisia ruokakauppoja.
monet ajattelee, että ne on kiinalaisia, mutta ei ne ole todessaan kiinalaisia, kun ne on Vietnamista. Niistä löytyi mahdollisen ihmeellisiä erilaisia asioita, mutta paljon samanlaista kuin meillä muillakin on ruokia. Joskus ne on vain eri makuisia. Tässä sitten se seuraava pätkä. Me mennään lopussa, niin kamera oli komonnut tuosta. Mä en ollut kiinnittänyt sitä ollenkaan. Se oli vain jumattu tonne radion ja ikkunan väliin. Ja yläosa siitä videosta vaan käytettiin. Tässä näkee, kun me lähdetään tästä pois. Tässä on 2 kaupungin bussia tulee näkyviin. Yksi vastaan tulossa ja yksi saman tulossa. Niin kun näkee, kun Helsingissä mä huomasin, että kaikissa oli 2 aksilia takana, meillä on vain 1. Meidän kaupungin tiet tietenkin siitä ei ole hyvässä kunnossa, kun ne kuumassa ilmassa ne painaa alas ja siihen tulee niinku 2 syvempää aluetta ja keskeltä se nousee se asfaltti. Tää kauppa tässä iso oli lautoja ja ruuvia ja kaikkia niitä. Se lopetti. Se oli ollut siinä jotakin 70 vuotta. Nuorempi sukupolvi ei halunnut jatkaa. Paljon on elokuvia tehty tässä kaupungissa. Ja ei niitä aina huomaa, mutta jos olet nähnyt joitakin elokuvia, niin tämä kaupunki on usein niin kuin New York tai Chicagoa näyttämässä. Tässä vasemmalla risteyksen vasemmassa kulmassa, niin se oli lähiaikana justiin jossakin elokuvissa. Ja tämä seuraava risteys, missä on, ei ole sallittu tästä kadusta kulkea vasemmalle ollenkaan, kun et näy tulevia autoja. Pohjois-eteläväylä saa kääntyä, mutta ei itä-länsi väylä. Ja nyt on melkein lopussa tää autoretkiosa. Tässä oikealla puolella oli pitänyt tulla jalkapallostadioni, mutta siitä tuli niin suuri nousu siitä ja sota, että se rakennettiin ihan samaan paikkaan, mutta käännettiin 90 astetta. Meillä on vielä teollisuutta tässä alueessa ja oikealla puolella on suuri vanhempi rakennus. Se on yli 150 vuotta vanha. Se, mistä me kuljettiin, on tämä Niagara Escarpmentti. Se on Unescon tunnettu alue.
Kiitos kun olet katsonut näin pitkälle tätä videoa.